82 82 Prošlost 2 Menneisyys muoto 2 Jesili morao morala zvati hitnu pomoć Pitika sinun on soittaa ambulanssi Jesili morao morala zvati liječnika Pitikö sinun soittaa lääkäri? Jesili morao, morala zvati policiju. Pitikö sinun soittaa poliisi? Imate li telefona? Upravo sam imao, imala. Onko teillä puhelinnumero? Minulla oli se vielä äsken. Imateli adresu? Upravo sam je imao, imala. Onko teila osoite? Äsken minulla oli se vielä. Imate li plan grada? Upravo sam ga imao, imala. Onko teila kaupungin kartta? Asken minulla oli se vielä. Jeli došao točno na vrijeme? Nije mogao doći točno na vrijeme. Tuliko hän ajoissa. Hän ei voinut tulla ajoissa. Jeli našao put? Nije mogao naći put. Löysikö hän tien? Hän ei voinut löytää tietä. Jeli te razumio? Nije me mogao razumjeti. Ymmärsikö hän sinua? Hän ei ymmärtänyt minua. Zašto nisi mogao, mogla doći točno na vrijeme? Miksi et voinut tulla ajoissa? Zašto nisi mogao, mogla naći put? Miksi et voinut löytää tietä? Zašto ga nisi mogao, mogla razumjeti. Miksi et vojnut ymmärta handa. Nisam mogao, mogla doći točno na vrijeme, jer nije vozio ni jedan autobus. En vojnut tulla ajoissa, koska bušije ei mennyt. Nisam mogao, mogla naći put, jer nisam imao Plan grada. En voinut löytää tietä, koska minulla ei ollut kaupungin karttaa. Nisam ga mogao, mogla razumjeti, jer je glasba bila preglasna. En voinut ymmärtää häntä, koska musiikki oli niin kovalla. Morao, morala sam uzeti Taksi. Minun piti ottaa taksi. Morao, morala sam kupiti plan grada. Minun piti ostaa kaupungin kartta. Morao, morala sam isključiti radio. Minun piti sammuttaa radio.